No niin. Haluta, haluta. Ois pitää testata mikki. Ei käse tässä testaa. Joo, tästä vähän tämmönen lentävämpi lähtö. Päätin vaan, kun kahtelin Twitchiä. Nähän, että kuka olisi ollut striimaamassa sellaista, jota olisi jaksanut kahtoa, niin päätinpä sitten itse, että otan toisen pienen pilkkistriimi ihan huvikseen vaan. Okei. Okay. Loppupelissä jaksat muuta nyt ruveta aloittaa vielä striimaamaan, että pitää vaan katsoa sitten. Jossain vaiheessa oikeasti ruveta tekemään mennä. Rupeeko sitten tosiaankin striimaamaan sitä mitä suunnitteli vai keksiikö jotain muuta, että nyt tässä nyt alkuun niin voisikaan vaihtaa. Vähän yrittää samalla tätä vaihtaa tuon otsikon, kun nämä pyörii automaattisesti nämä servut, niin halus mahdollisimman pitkää pilkkiä. Mitä noi äänet oli? Pitäisi olla kyllä kohillaan kaikki. Hyvä, kun tää Twitch ei taaskaan toimi. No niin, tuossa jo aukaiseksi, että mun käyttäjä ihteessään näkyy jopa tuossa chatiin. Omituinen. No. Teknillisiä vipoja, tai ei ymmärrä vielä. Mutta luulisi ainakin, että kuva tulee nyt ihan okosti ja äänetkin on kohillaan, niin antaa striimin vaan pyöri. Katos, jotain isompaa.
Taimin. Oho, oho, sehän jo ihan hyvän kokoinen alkaa olemaan. Toisiksi suurin kyllä. Kun tosiaankin pitää vähän kahtoa, miten minä näitä, miten sattuu nuo mappirotaatiot ja muuta, että pelaako enemmän tätä monipeliä tänään vai yrittääkö grindata niitä vikoja tähtiä, niin pitää myös kahtoa ne nämä servut, mitä nyt eniten täällä on, niin jos kävis testaamassa sitä uutta mappia. Tää tuli ihan milloinkaan se on, muutamia päiviä sitten tullut pätsi, tää on nyt 1.7 näköjään. Edes alkuun huomannutkaan, niin tullut uusi mappi ja mitäkään muuta. Mä siinä jotain muutakin pientä lisää oli, mutta silleen kiinnittäyt huomiota. Mut joo, kävin tosiaankin tässä viime vuoden loppupuolella alkuvuodesta niin vähän tälleen niinku ns. Kouttailemassa ja katsomassa tätä monipelikulttuuria täällä, että onneksi tää vaikuttaa aika kohtu rauhalliselta menolta, ettei oo mitään hirveitä chattispämmejä tai epämääräyksiä siinä ja eikä tässä nyt onneksi näytä mitään semmoista niin sanotusti haitallista IP-osoitteiden väärinkäyttöissä olevan mitään ongelmaa, että kun aina siinä vielä pohti sitä, että okei, IP-osoitteet jossain näkyy, kun selitut servulle, että mitä siinä niissä näkyy. Mut periaatteessa että kuka tahansa voi vaan ladata tätä ilmaisen peliä, nähdään ne IP-osoitteet myös, että enimmäkseen on vaan ihan jotain servuja erikseen, jotka pyörittää näitä, niin se ei niinkään haittaa, että enemmän se ongelma varmaan tulisi siinä, jos sulla joku oma henkilökohtainen servu IP-osoite, niin ehkä silloin siitä voisi olla jopa enemmän haittaa, mutta tää on muuten todella kova syönti. Ossa on teistä kunhan lauseita loppuun ajatella.
Ja pahoittelut, jos jotain taustamölyä kuuluu taustalta, mitä että naapurit on taas jotain poraamassa siellä. Tiedä oikein koskaan näistä, mitkä tulee läpi ja mitkä ei. Hän nousi hitaasti sieltä. Aika normaali pienempi kokoisempaa tää ahven nyt on kyllä. Harmonista. Toivottavasti tästä ei ole vielä siikoja tätä merestä noussut. Mutta onko se joku muu kohta, mistä niitä nousee vai? Mitä toi on mun suuri ahven täältä? No huhu, toihan pitääkin korjata. Enemmän merelle kalaa. Tekes tuon oikein, koska tuo vaikutti ainakin fyysisesti kooltaan isommalta kuin se äskeinen tai edeltävä ahven. Ujui, seuraavana on, että sulla on iso ruuhijärvi. Nice. Voisi mennäkin sinne kokeilemaan nappaamaan kireä.
Pitää muistaa myös sitten aiemmin lähteä kuin normaalisti, koska yleensä tässä vaiheessa niin on siirtynyt jo tänne, niin on se muutama ekstra sekunti sitten ylimääräistä siirtyy. Nyt tää varmaan väsähtää aina kahdesti, jos en väärin muista. No niin. Ja mukaan koko sitä ahven kuitenkin se välillä on aika paljon kyllä semmoista normaali semmoista 100 gram pienempää. Mut sitten kuitenkin on paljon muutama tollanen normaali isompaa. Eihän nää vielä mitään valtavia edes oo, että onko näitä 1,5 kiloa siinä ennätyskalat jopa. En oo kai itse koskaan päässyt kun vähän kilo rikki täällä. Ainakin tuo taimi tulee ottamaan hyvin tässä kokonaispainossa. Myös lähtee vähän 3 minuuttia takaisin, niin pitäisi kerätä. Ehkä 1-2 kalaa vielä kerkee napata. Tänne riippuu, minkä kokoinen tää kala on. Vielä yksi affenak talteen ja sitten lähtee. Ei hassumman painoinen. On harmi mikään näissä mä huomaan, että näissä monipeleissä servuissa, että täällä ei ole välitilastoja ollenkaan.
Okei, ehkä vähän liian etuajassa kyllä tuli tähän. Kokeilemassa piruilla saa tämmönen. Kärätä pintaa reikää. Pilkki ihan pinnastani. Heti punnistuksen vierestä löydän koko salaisen paikan. Joo, ei. Lähtee niitä ajatuksissa sitten unohan mennä punnituspaikalle. Joskus me muistan onnistuneen saaneeni itteni tonne nuotion keskelle. Oh wow. Tätä tällä. No okei, okay, tää on vielä itse asiassa kai alle puolen tunnin. Tavallaan kun vähän myöhempää tuli. Toimin tämän kauden 75 suuri. Kokonaispaino tälle kaudelle 28. Ei tää ollut yllättävän hyvä. Niin ne suuhun, on jo 3 kilon luokkaa. Okei, katsotaanpas ahvenet. Vähän 1,5 kiloiset ahvenet, okei. Kokonaispaino 1,5 tuntia. Parhaimmat on 24 000 kiloa ollut. Mitäs täällä on? 15 kiloa näyttäisi oleva. Tässä se on meidän 200 ketä tasa. Osaa ladata niin pitkälle. Tää on 3 suurinta kalaa. Okei, no me sitten rupee. Tän riippuu mikä vuoden aika. Että ryhdytäänkö me siikkoa ruveta punnitteen tai poikki. Marraskuuta. Niin oli täällä taimen takia. Koskaan muista enää. No tietysti iso ruuhella suurimmat kalat on haukia. Suurimmat kirjolohet on 2,5 kiloa. Aha, joku muukin tuli. Ja suurimmat taimenet on.
1,7 kilone. Okei. Eli isokkoinen taimeni antaisi hyvin ennätyslistoja. Onkohan tässä vähän liian matalaa ehkä. Niin vähän kuitenkin viime aikoina täällä kalastellut, ettei muista enää miten syvältä se kannatti lähteä kokeilemaan. Joo, vähän epäiltä. Näistä mä en kuitenkaan tiedä, vaan suoraan tupeen laitetaan. Pitää varmaan katsoa editoista näistäkin sitten jonkun pienen pätkylän kuitenkin. Onko se yhtään syvempää tuossa vieressä? Niin pieni ero, että. Mut silleen kahto tätä. Tän mukaan mä olisin olevinaan tossa, eli mä olisin siis syvimmässä kohdassa. Vähän. On täynnä. Onko tässä vähän syvempi? En kyllä tiedä. No joo, on tää kyllä pelkän lohen pilkintä aika rasittavaa. Tää nyt ei tää niinkään rasittavaa, tää enemmän vaan semmoista vähän puuduttavampaa hommaa oikein sanottuna. Väsähtää helpommin. Se, että tavallaan ei oo mikään sitä aktiviteettia pitkään, sitten aivot menee semmoiseen niinku tyhjää tilaa sitten kun se syö, niin jos ei kerkeä reagoida siihen, niin se syönti menee niin helposti aina ohi.
On kyllä todella hiljainen alku ollut, ettei sen puoleen. Kokeilenpas toista kohtaa. Muistaakseni tämä nurkka, mikä oli silleen kun about 45 asteen kulmassa tuohon laituriin nähden, niin sieltäkin aina tulee. Just tossa. Joo, kokeilla. Periaatteessa just ihan hyvin vähän tätä oppia, mutta niin kuin about tältä alueelta ne enimmät on tullut. Kai minä olen joskus tännekin erehtynyt. En ole täällä koskaan kai edes käynytkään. Mutta aika paljon tällä vasemmalla puoliskolla enimmäkseen pyörinyt ja yrittänyt niitä lohia kalastella silloin kun on tajunnut niitä kalastaa. Se tarttui täysin vahingossa. Mulla ei ollut mitään haju, että mulla olisi kalaa siinä kiinni. Sanois joku kilone. Nokee kilo 200 kertaa vedit vielä alas. Oho, kilo 600. Ei hassumpi. Mitäs ihmettä, heti toinen perä. Tää ei oo normaalia. No sinä tuli kilo 200. Olisitko vielä kolmas kala samasta kohtaa? Kiitos.
Mitäpä suviksen tähän vahvempaa vapaa ja kautta? Mikä mulla siinä on se syötti? Joo, tää on ihan ok. Tää on taimenet napanet ainakin varmasti. Kirjoloista min tietää, tuuko ne tähän. Olettaisin, että tarttuvat. Jotain tähän ainakin tarttu. No isommat ahvenitkin voi tarttua tähän. Mikä kokoisia ahveni täällä on muuten edes? Okei, hyvä teitä kirjoloihin tarttuu tähänkin ihan hyvin. Mielenkiintoinen. Tää antaa vähän. Mieti tuo päälle, että ottaa se kulmi vähän. Mun pitää kirjoittaa enemmän tätä testaamaan lohipilkinnässä. Vähän pohin, pitäisikö tehdä niin, että käy, niin käy tuossa merellä vielä uudestaan ja yrittää siellä vähän tällä mennä syhimään.
Väärää aikaa mennä kahtomaan. Silleen, mitäs tuossa käy silleen? Näkee niinku siinä ennen kuin mä klikkasin pois, että se vapaa vaan meni alas. Mitä mitä tarkoittaa tää lohipilkensä vaan herpaantuu tää keskittyminen niin helposti? No niin, rauhoittua se. Oho, se on ihan kokonen. Ui ui ui. Ei vielä kuitenkaan paras mahdollinen. Mitä minä sanoin, kai se on joku 2500. Vähän päälle ne ennätyskalat siellä. No kyllä 2 kilosta vähän aikaa saanutkaan, että olisi ihan mielenkiintoinen saa sellainenkin. Onko mä vaan yli 2 kiloinen hauki ja kirjolohi, mitkä on ennätyksissä? Niin minkäs nyt tässä listassa ei näy niinku sitä seuraavaa mappia. On. Tiennytkö, että voit rullata tätäkin mappia osiota. Mä myös huomaan tässä, mitä nyt vähän pelaan, että pieni mappi-etiketti, että miten erottaako se. Aha, taas vahingossa. En ole ajatuksen lukija. Hyvin pani paljon. Mutta se, että sellaiset, jotka ei niin kai niin usein käy jossain mäpeillä tai muuta, niin ne eivät tervehdi. Ja sitten porukat, jotka tervehtivät, niin niitä tuttuja pelaajia tuntuvat vaan tervehtivää. No, siinä on tosiaan ok kokoinen kala. Taskulampusta ei hyötyy päivänvalossa, mutta se on aika törky pimeä kuitenkin. Joo, nyt siinä on selkeästi, näettekö miten hyvin siinä näkyy taskulampu. Kai nyt tätä vielä tulee yksi kala ainakin. Sitä minä en myös tiedä, että toimiko tässä pelissä ihan samalla idealla kuin oikeassa pilkimmässä. Muutenkin, että jos sä käytät liian pitkään jotain samaa syöttiä, että ne kalat niinku
niin sanotusti tympääntyisi siihen. Mutta en tiedä miten se toimisi, koska etsii yleensä samoja kaloja nostele täältä. Taisi hiljentyä vähän niinku tähän tää syönti. Nyt jopa taskulampusta näkee jotain. Onko siellä näitä kaloja? Vielä sieltä yksi löytyy. Tää on vielä pienkokonen. Tää on pienkokonen kuitenkaan. Liian pienkokonen. Jostain syystä tässä mapissa minä aina on lähtenyt liian aikaisin, että tässä ei varmaan mene ehkä minuutti, kun pääsee punnitukseen, jos edes sitäkään, niin mä olen yleensä just lähtenyt mekin on tässä 2 minuutin kohdilla aina, niin henkisi tuota porukkaa jään tai tullut ja jään noken poistu heti kun sanoin. Oli sanonut, että onko joku hyvä mappi tulossa tai tätä mä en ymmärrä, miksi ne liittyvät ja lähtevät. Sinä näet sitä valikossa paljon sulla on, kun klikkaat vaan sitä. Monta minuuttia sitä mappia on enää jäljellä. Vai onko ne jotain uusia pelaajia sitten, jotka niinku näkee vaan, että siinä on 1/30. Se tarkoittaa, että mappia on vielä paljon jäljellä, että onko se kääntynyt ja tuokin lähti näes niiden tuloksiin. Niin ja sitten ne ei tajua edes tuota kisamoodikin tuossa pienellä kairalla tultu. 3 suurinta kalaa kisaa. 6 kirjolohta, 1 pääs irti. Pääskö pakkaaksi? 1,5 tuntia, niin yhtään pahempi tulos kuitenkaan. Ai ai, kun hakotuttaakin. Vieläkään. Pitää katsoa mitä mä tulisi seuraavana ja mitä mappeja on tarjolla, että pelaisiko vielä yhden matsin vai jätänkö me striimin tähän ja rupean pelaamaan jotain muuta omalla ajalla.
Ja ne, jotka ei ole tietoisin, toi pikkuleella on, niin kuin on potti. Ainakin me olettaisiin sun potti. Ei se ole koskaan mitään puhunut ja muuta. Vasta kahdessaas, okei. Okay. Sitä Kojusaaren matalikko. Hetkonen, tähän mä oon. Ui, ui. Tää pitääkin käydä katsomassa. Täältä kuulemma. Me kun tein tehtävän, niin sieltä kommentoitiin, että on tullut ihan hyvää kalaa siitä kohi. Niin pitääkin lähteä taas huitelemaan. Ole ihan hyvä, että sen kokeilla tosta. Ja kerkesi jo innostui, että mulla on tuu. Tietysti mikä kisatyyppi tää taas on, että kappaleen määrä. Vähän inhottava moodi. Mut kyllä se katsit onneksi laskee niitä kalujen kokoja sinne ennätyslistalle, niin sinällä haittaa, että... Että vaikkei voittaiskaan sitä enää kisaa, niin... Ainakin sitten niin. Kelpas tästä kuin. Ja yllätys, yllätys, täällä suurin kala on hauki. En tiedä yllättääkö sen miten paljon enää tässä vaiheessa. Säyny heti ekana. Kyllä kiloinen ahven on täältä suurin. Täällä on 2 kilosia kuhiakin. Opa, tässä onkin järvessä niin paljon kalaa, että tähän mun kannattaisi kerkeä kahtoa ne tätä sivusilmällä mitenkään. Kilonen lahna on suuri, mikä on saatu. Siitäkin on 7 vuotta, kun se on napattu. Aika harvinaisia siis vammainen lahnat. Sijatkin on alle kilosia.
Siirrytäänpäs pikkasen. Tätä taimeniakin. Suuri taimen on 2 kiloa vähän päälle. Kokoiseksi säynet. Säynetkin on vaan semmosia 900 grammasia. Okei. Aika moni näkee toi kappalemäärä kisa ja lähtee mäkeen. Taas kun ne potit rupes tulee häiritteet tonne mun chattiin. Nyt on kyllä taas huonot kohdat mun. Ja näköjään huono kamerakulmakin, mitä ihmettä. No enpä kyllä taas tiiä. Niin kuin mitä muutama edellinen reissu, kun me on täällä ollut kalastamassa näissä, niin tää taas on ihan törky paljon hyvän kokoista kalaa. No niin, tällaista. Ehkä siinä vaan meni vähän aikaa taas aktivoituakseen. No niin, piti vaan vähän aikaa odotella valittaa tarpeeksi, niin heti rupesi tapahtumaan. Vinkki oikeassa elämässäkin, jos lähette pilkille, niin jos ei mitään tule, niin vähän aikaa kirokkaa ja manatkaa ja sitten 1-2 niitä kaluja ilmestyy sinne alle. Paitsi olisi vähän semmonen röyhtävä olo, että pääsee läpi tätä mun jostain syystä tuore kurkku rupes röyhtäyttämään, että no kyllä tälleenkin varmaan kappalekisan voi voittaa aika helposti.
Tällä nostaa niin nopeasti nuo pienimmät kalat. Mikä se oli? Iso simppu. Mitä ihmettä? Yhtä ryhmä kala kuin he kalastajakin, mutta... Jaa. Tuota mun laittaa tuolla listassa kyllä. Kumpikaas, olikohan se just kolmipiikki vai iso simppu, mitä mulla ei ollut? Täällä on just niin iso kivinilkki, minkä mä oon napannut. No tiedätte, mitä tarkoittaa, se pitää mennä seuraavan sitten tämän jälkeen niin ennätyslistoille kahtomaan. Niin oma kohta sille listolle siis, että onko mä napannut sitä kalaa edes. Se onko se täällä? Iso simppu. Suurimmat on 269 grammaa, ne on suuri. No ei tuokaa kyllä vielä. No joo, ei sillä iso simpulakaan päästy minnekään ennätyslistoille. Siellä kairattiin pohjan näköjään. Okei, mieluummin alkoi tähän kairata se uudestaan pohjaa. Päästä kalaparven löytäminen on taas aika senteistä kiinni. Tän on metrejä, nuo välit on tuossa, mutta...
Aika pienkokoista tää kala kyllä on. Sinällään vähän inottavaa. Syöntimen hutiku yrittää seurata muita kalastajia. Mutta täällä järvessä paremmat ennätykset kuin merellä. Se olisi vähän naurettavaa kyllä. Tai huvittavaa enemmänkin, ei naurettavaa. No niin, vähän isompaa kalaa rupes tulemaan. Oho. Hyvä, hyvä. Laittaisikohan mori vai jatkaakohan tällä vielä pilkkimistä? Mä oon semmonen tunne, että täältä kuitenkin saattaa tulla se yksi isompi kala, joka vei sen mörin, niin ehkä parempi vaan jatkaa tällä hopeahologrammilla. Ihan vaan sen takia, että sieltä jotain isompaa tulee. Laitapas hetkeksi muuriin, jos vaikka tulisi jotain poikkeavaa tätä.
ja saa pienemmät kalat näyttämään isommilta kaloilta. Sulpa onneksi ahven. Mä kerkesin säikähtää, että se on joku muu kala, isompi kala. Kokeilenpäs huvikseen vähän tätä tasuria uitta. Jos se houkuttelisi jotain haukia kuhia paikalle, tai ehkä jopa taimenenkin. Isompaa ahventa, mitä muuta täällä nyt onkaan, mitkä tarttuisi tasuriin. Säynäkki voi tarttua. Pakaa siika. Sitä minä en muistakaan. Näköjään jokin yritti syyväkkiä tuossa, mutta en kerennyt reagoida siihen. Tavaa tähän takas. Kato, onkin kulahtanut. Tämä turimpi toukkailu on hetki vielä. Ehkä pitää vielä vaihtaa paikkaa. Ei, on täällä vielä ahventa. Jos omituista nykimistä taas.
Olihan täällä kiiskeä, mä vähän ihmettelinkin, miksi niitä ei ole näkynyt. Tolla tyypillä on hauskaa, huh? Mä luulin, että se hetken vaan tuli oikeesti tähän kairaamaan reikiä tähän lähelle. Oh, särki. Mitä tuo suuri särki täältä? En ole kai paljon pyytänyt niitä sitten. Oho, siinä on vähän isompi nykäs. No, se on isompi kala. Kuitenkin. Käytän nyt laskee tässä kappalemäärässä kaikki kalat. Kiisketkin. No sen näkee sitten pian. No minnäköhän on särje. Ei ne kai sitten kovin iso koko siitä täällä on. Siinä saattoi olla, jos se olisi särki, niin todella iso kokonen. Tai sitten Affen itse asiassa, niin kun miettii. Oli häntä samalla sisöntäjä merelläkin tuollaisia pikaisia nykäisyjä. No, eiköhän ne kyllä ahventa riitä. Muistaakseni joskus tästäkin tuli ihan typerä hyvin kalaa. Tässä oli ruvennut niin lopuksi.
se kukaan tuomari kahdella. Tuo se Pesosen äijä. No mitä Pesosen äijä kuulemma tuomarina tänä vuonna tuossa huomioon. Pesonikin saattaa tiedäkö niin. Otto, mikä käy tuo, kuuluu semmoista omituista metallista kolinaa tässä. Jarkko, kun kävelit jossain tehtaalla tai jotain. Ihan sun kokosi ahvenia. Näkyy 4 kappaletta. Eli iso simppukin laskettiin, mutta kiisket ei. Okei. Niemisjärveen. Mikäs kisatyyppi tää? Missä se sanoo tuolla? Normaali. Haluanko vielä pelata vielä yhtä kirjolohi kisaa. Tuossa tuon verran. Tässä vau, täällä on paljon potteja taas tullut.